Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. Moikka! Mä istuskelen täällä Holiday Innissä Big Bearissä ja vietin täällä siis yhden yön. Ja sanotaan näin, että on ollut aika tapahtumarikas neropäivä. Mä pesin pyykkeeni, se mun kuivapussi, semmonen niinku muovipussi, mitä mä käytän, niin se katosi jonnekin. Mä luulen, että siivoja varmaan heittänyt sen roskiin ja mä en löytänyt sitä, vaikka mä pengoin niitä roskiksi tuolla, mutta mä en löytänyt sitä. Onneksi nyt näyttää siltä, että ei olisi luvattu vesisadetta, että mä pääsen sinne seuraavaan paikkaan, eli Wrightwoodiin ennen kuin sataa vettä. Niin, ja mun reppu on kyllä siis vedenpitävä, mutta se on vaan ollut niinku varmuuden varalle. Sen lisäksi mun hätälähetin InReach Mini, se hajosi, se jotenkin ylikuumeni, kun mä koitin ladata sitä, niin se vaan rupesi niinku kuumenemaan ja nyt se ei niinku mene päälle. Mä käytin aamulla noin tunnin verran, mä soitin tonne asiakaspalveluun ja mä sain niinku uuden tilalle, mutta mä päätin tilata sen sinne Wrightwoodiin, eli nyt mä menen tämän 5-6 päivää ilman sitä hätälähetintä. Pikkasen täytyy kyllä myöntää, että vähän ahdistaa se ajatus, että mulla ei ole sitä mukana, mutta tää etappi pitäisi olla suhteellisen helppo. Et ei ole mitään kauheat semmosia niinku jyrkkiä rinteitä tai muuta. Ja onhan tuolla porukkaa polulla, mutta silti jotenkin pikkasen niinku ahdistaa se, että nyt ei ole sitä mukana. Mutta eiköhän kaikki mene ihan hyvin ja näin. Ja sitten mulla tuli jotenkin ihan uutena asiana se, että mä en tiennyt, että tää oli Jenkeissä. Siis mä maksoin 140 tästä hotellihuoneesta. Tää on ihan tosi mukava huone, ei siinä mitään. Tosi paljon tilaa levittää kaikki kamat ja muuta, mutta tähän ei kuulunut aamupala. Siis mä maksan 140 ja tässä ei ole aamupalaa tässä hotellihuoneessa. Tai siis se ei kuulunut tähän niinku mukaan. Siis ihan uskomaton juttu. Tai siis en mä tiedä, täällä se on ilmeisesti ihan perus, että aamupala harvemmin kuuluu, mutta siis se tuli mulle uutena asiana. Mä olin jo ihan vaan niinku fiiliksissä aamulla, että mä pääsen syömään kaikkia hedelmiä ja muuta, mutta ei mitään aamupalabuffettia täällä. No, mutta joka tapauksessa mulla on 5 minuuttia enää aikaa checkouttiin, eli mun pitää luovuttaa tää huone. Sitten mä käyn ostaa vielä yhden kaasukanisterin kahvia, koska mä eilen luulin ostaneeni kahvia, mutta jostain syystä mä en löytänyt sitä mistään noiden muostoksien joukosta. Ja sitten pitää etsiä Veronika ja antaa sille yksi tommonen valmis retkiruoka, kun mä tilasin Pinnacle Foodilta retkiruokia, niin hänelle sitten yksi ruoka oli siinä lähetyksessä mukana. Musta tuntuu, että mä en osaa puhua suomea enää, että kun mä puhun täällä niin paljon englantia ja ajattelenkin englanniksi, niin vähän jotenkin kangertelee tää puhe tässä, mutta joo. Mut hyvin on mennyt muuten, jos ei nyt näitä vastoinkäymisiä lasketa. Ehkä pikkasen noi akkilesjänteet, ne on varmaan vähän tulehtunut, koska ne on aamuisin jäykät. Pikkasen vasen polvi kans vähän sattuu, mutta se tuntuu, että se on varmaan luultavasti joku jänne, mikä kiinnittyy tohon, että se ei ole varsinaisesti niinku polvi. Katsotaan nyt, miten se menee. Mutta tänään olisi tarkoitus tehdä vaan joku 9 mailia, eli aika lepposa päivä tiedossa, niin eiköhän se mene sitten ihan mukavasti. Ja nousut on sitten vasta loppupäästä tätä etappia, niin senkin puolesta ihan mukavaa. Mut joo, semmonen nopea päivitys täältä Big Bear Lakeista ja joo, kohta suunnataan takaisin polulle. Niin se aika vaan menee täällä tosi nopeasti. Mä ajattelin, että mä ehtisin kuvaamaan kaikkea ja puhua teille kaikkea, mutta ei sitä vaan ehdi. Mutta ei se mitään. Matka jatkuu, se on pääasia. I can't leave you alone because you don't have an InReach now. What's the Tammy saying? Diarrhea on the way. Tässä on meidän 19 päivää. Water tank 18 päivää. Hey, water tank, I understand. Yeah, I told it's your 18th day. And this is our account. Oh, I thought it my 18th birthday. It's close. No. Yeah. No joo, mut siis tässä nyt nukutaan ja vesi suodattuu tossa ja tehtiin 9 mailia tänään eli perusnero. Ja illalliseksi
Mä ostin nyt tämmösiä kunnon ruokia, katsotaan jos mun vatsa tykkää näistä enemmän, mutta tässäkin on kyllä maitoa, mutta katsotaan miten käy. Ainakin oli hyvän näköistä ja tuoksusta. Special recommendation by Water Tank. I even got to meet the deadlift's dad this morning. Yeah. Mulla oli videopuhelu mun vanhempien kanssa, niin joo. Jep. Mut semmoista. Tossa nukutaan, pitäisi olla kylmä yö ja katsotaan miten käy. Hyvä päivä oli. Bye bye. Siis te ette ikinä arvaa mikä toi on. Siis mä luulin, että se olisi joku vesipumppu, koska tuossa on tuollainen aurinkopaneeli, mutta se on vessa. Water Tank meni käyttää sitä. Se haisee niin pahalle. Siis kuka rakentaa vessan keskelle mitään? Siis ihan älytön juttu. Hyi hitto. Ja siis tämmöisessä helteessä vielä. Voitte kuvitella mikä lemu tuolla on. Se on järkyttävää. Mut joo, me yritetään etsiä toi vesipaikka. Ja pidetään sit lounastaukoa, että mennyt ihan hyvin tähän asti, että jotenkin tuntuu, että aika menee kauhean hitaasti, mutta muuten ihan jees happoa polkuu. Me tehdään varmaan tänään aika pitkä päivä, varmaan 23,5 mailia, mutta katsotaan nyt, miten tää loppupäivä menee. Tässä onkin joku kyltti, tähän se lukee. Tässä sama mikä on ollut täällä monta kertaa aikaisemmin. Was it good? Did you enjoy it? Oh yeah. Pretty nice and stinky. Oh my god. I really thought it was the water. I'm even ahead of you. There's the sign. There's picnic tables, but they're not in the shade. Oh, there's a horse like, Horse thing, exactly. and there's a table, Yeah. but there's no shade. Where's the water? I have no idea. Tell me where the water is. Let's find it. No. Probably down there. Yeah. Maybe there is no water. Yeah, I think it said it's like slow flow or something. Let's find the water. Oh, hi! Did you find some water? Haven't looked for it yet. Okay. Should be just up ahead, I think. We were pretty stupid this morning. We went on a wrong trail. Oh no! 3.2 miles extra. Oh no! That's a lot. That's not a little bit. Yes, we Did you were go just down to Big Bear again? to down Close to and it, then yeah. back up. I saw that and then I had to double check with the app because I'm like, let me check. Not that like this is the wrong way. We took a breakfast break there. There are 2 benches at the Cougar It Crest looks Trail. so nice. Yeah, it was nice. And then we just went right. Oh no! I almost did the same actually. So Yeah, especially because there's no sign. That's Yeah. like a little bit annoying. Yeah. Yeah. Oh man, we Yeah, were that's- so mad. I was so mad. You were okay. Do you actually have pets at home? what? Do you have pets at home? No. Huomenta, kello on 25:07. Me lähdettiin tuossa 10:06 leiristä. Tehtiin eilen tosiaan 23,5 mailia. Ja no se leiripaikka, se oli ihan kohtalainen, ihan kiva, että siinä oli vettä, mutta ongelma siinä oli, että kaikki hyvät paikat oli jo mennyt, kun me päästiin perille pikkasessa semmoisessa rinteessä.
nukuttiin molemmat taivasalla. Ja no mua ehkä vähän jäi armittaa, kun tossa olisi ollut semmonen joku malt shop, mistä myydään hamppareita ja muuta. Ja Water Tank ehti innostua siitä niin paljon. Ja mä vähän uumoilin, ettei kannattaisi innostua ihan niin paljon. Koska sitten kävi just niin, että ei täältä saanut kyytiä sinne. Ja se oli ihan hirveän pettynyt. Ja sitten mulla tuli paha mieli, kun mä näin, että sillä oli paha mieli. Mutta nukuin ihan kohtalaisesti kuitenkin. Ja tänään olisi... Katsotaan, en tiedä kuinka pitkälle tänään mennään, koska tuossa alle 10 mailin päässä on kuumat lähteet, mihin me ajateltiin mennä uimaan. Ja katsotaan sitten, jos Water Tank haluaa ottaa revanssin. Tässä on joku Joshua Inn, joku pubi, mikä tarjosi tätä juustohamppareita, niin jos se haluaa käydä siellä, niin voi olla, että tänään ei sitten kauheasti maileja kerry. Olisi kuitenkin ihan kiva, jos pääsisi niinku 19,5 mailia. Siellä olisi semmonen lähde ja sen ympärillä leiripaikkoja, mutta katsotaan nyt, miten tää päivä menee. Eilen ei ollut vatsavaivoja, mikä oli mukavaa. Tänään on pikkasen semmonen olo, että saattaa tulla taas jotain, mutta ainakin nyt on vessapaperia. Mutta semmoista. Mä jatkan täällä kävelyä tämmöstä rinnettä pitkin, että ihan kivat maisemat täällä kävellä. Aurinko on jo noussut ja nyt alkaa olemaan sopivan lämmin, että aamu oli kans vähän viileä, mutta ei mennyt pakkasen puolelle niin kuin taas edellisyönä. Mut joo, onks tää nyt hetkonen 20. vai 21. päivä? Apua, onks mä ollut täällä jo 3 viikkoa? En tiedä, pitää tarkastaa ja palata asiaan, mutta hyvällä fiiliksillä tähän päivään, mikä päivä ikinä se onkaan. There it is. I'm looking for it and looking and I'm like, what the heck? 300! Only 2,360 to go. Easy peasy. Moikka! Me saavuttiin just Water Tankin kanssa tähän kuumille lähteille. Mä luulen kyllä, mä toivon, että toi mikä tuossa menee vieressä, että se on toi joki, missä on kylmää vettä. Mä menen mieluummin sinne, täällä on jo tää on 24 astetta lämmintä, niin no kuuma vesialas ei oikein houkuttele. Ja melkein tehtiin 10 mailia 10 mennessä. Siis mä oon kyllä tehnyt jo aikaisemminkin varmaan pari kertaa sen, että jotenkin vähän hitaan puoleista tänään ja vähän sattuu lonkka tää oikea puoli, mutta mä luulen, että se on pakaralihas, mikä on vaan jumissa. Ja joo, mä menen ainakin uimaan. Itse oikeesti mä oon odottanut, että pääsee uimaan keskipäivällä. Sitten tässä on kuinka monta mailia se oli? Varmaan joku 4 mailia tai jotain semmoista, niin Joshua Inn, semmonen joku ravintola, missä saa jotain hamppareita, niin varmaan käydään syömässä siellä lounasta ja katsotaan sitten mitä sen jälkeen tapahtuu, mutta Definitely Joshua Inn for cheeseburger. yeah. And beer. Yeah. That they've promised. Yeah. Keep your promise. I will keep my promise. Good. We are going there. I just told that I'm gonna have a swim and then we probably like... Even if you have to go on all fours. Yeah. Crawling. Yeah. Eikö se ole hieno tukka? Joo. Mutta joo, semmoista. Mut ei mitään, mä menen nyt uimaan ja katsotaan sit mitä sen jälkeen tapahtuu. And greetings to your dad. Nice! Woo! It's a bit chilly, but way better than hot springs.
going in the big pool down there. There's a spot over there that's steep. Rattlesnake. Just disappearing on the left. The best part is also that everyone is filming. Don't fall off the bench, man. Huomenta. Se on 22. vaelluspäivä. 3 viikkoa tosiaan tuli eilen täyteen ja me lähdettiin Water Tankin kanssa leiristä. Se kävelee tuolla mun takana 6.30. Ja tänään on kova yritys päästä Mäkkäriin. Se sulkee 8:00. Sinne oli joku 22,3 mailia tai jotain semmoista. Mutta tästä päivästä on myös tulossa aika lämmin. Joten mua vähän huolestuttaa se, että miten pitkälle mä pääsen ennen kuin on liian kuuma. Mutta voi olla, että tehdään sitten niin, että Water Tank ostaa mun ruuat ja me sitten nähdään jossain leirissä tai jotain semmoista. Mutta nukuin ihan älyttömän hyvin. Oli lämmin yö, kaunis auringonlasku ja muutenkin ihan jees päivä sit lopulta. Pikkasen ehkä huomaa, että toi kuumuus, vaikka mä pystyn nyt niinku vaeltaa täällä 25 asteessa, niin on se silti vähän tuskasta. Mutta joo, ei mitään. Me jatketaan täällä tätä vaeltamista ja katsotaan miten tänään käy. Päästäänkö me Mäkkärille asti vai kyykätäänkö me aikaisemmin. Yeah, this one is great. Sichuan. Here, honey mustard.
Can't see shit. Miles. 3.6 miles away. Moikka, se olisi kuulkaa 23. päivä paketissa ja mä en tänään kyllä kauheasti höpötellyt kameralle mitään enää aamulla enkä päivällä enkä muutenkaan kauheasti kuvailut tänään. Me lähdettiin 7 aikaan Cajon Passista, mä en tiedä lausutaanko se Cajon, mutta Cajon Pass. Me oltiin yötä siellä Cajon Pass Innissä ja saavuttiin siis eilen illalla. Käytiin syömässä mäkkärissä ja muuta, tai oikeastaan syötiin pihalla mäkkäriruokaa, mutta joo, lähdettiin siis 7 aikaan ja 19,8 mailia tänään käveltiin, mutta meillä tuli aika paljon nousua. How many feet did we like gain? Nearly 6,000. 6,000. 6,000 jalkaa. Tähän se sitten on metreissä. How many meters is it? Nearly 2. 2000 metriä. Mutta joo, semmoista. Tässä on illallinen tulollaan. Yö on todennäköisesti erittäin kylmä, koska me ollaan aika korkealla. Ja nukutaan taivasalla silti, koska ollaan laiskoja. Ja se on oikeastaan ihan kivaa. Se on niinku, sitten ei ole ainakaan teltta jäässä ja muuta, että se pääsee vähän helpommalla. Huomenna on joku 7,5 mailia sille valtatielle, mikä vie Wrightwoodiin ja siitä yritetään sitten saada taas lifti kaupunkiin. Ja sori, mä oon nyt jotenkin vähän jäässä. Eikä edes mitenkään vähän. Siis hyvä päivä oli, mutta nyt huomaa kun istuisi alas, että vähän on mehut pois tästä nousemisesta. Mä tulin semmoisen tosi rauhalliseen tahtiin ja water tankilla ei mennyt edes hermot mun kanssa, mikä on yllättävää. Mutta joo, huomenna Wrightwoodiin, 0 päivä. Ainakin 1. Katsotaan tarviiks toisen. Mulla on tää mun oikea hartia, niin se on aika kipeä. Mä oon joutunut nyt ottaa 2 päivänä särkylääkettä ja ei oo kauhean mukavaa. Mä en tiedä mikä siinä on. Siinä on varmaan kun hermo jäänyt puristuksiin johonkin. Katsotaan jos löytyisi vaikka hieroja Wrightwoodista ja muuta. Mutta tähän asti reissu on mennyt kyllä tosi hyvin, että mun pitää kyllä vähän skarpata tämän kameralle juttelemisen suhteen, että se on jäänyt vähän vähälle. Että maisemia on kyllä tullut kuvattua ja muuta, mutta ei mulla oikeastaan ole mitään kauhean ihmeellistä täällä, että ihmiset on mukavia, avuliaita. No, tänään saatiin 2 kertaa trail magicia, eli onkohan se nyt sitten polun taikaa, mutta Lim saa Gatoradea ja Water Tank sai semmoisen voileivän ja sitten vettä ja sitten vielä oluen ja näin, mutta hyvä päivä. Mutta kyllä niin kuin lepokelpaa sanotaan näin, että ei ole siis mitenkään, kaikki paikat on muuten hartia tai lapaluutaa lukuun ottamatta ehet, että ei silleen ole mitään, mutta kyllähän tässä on just yli 3 viikkoa menty jo ja vaan 1 kokonainen lepopäivä versus sitten jos miettii noita mun aikaisempia Suomen reissuja, niin silloin mulla on ollut paljon enemmän lepopäiviä, mutta mä oon koittanut niinku kulkea aika fiksusti, mutta nyt tästä tuli kyllä taas niin pitkä monologi, ehkä ihan hyvä vaan, että mä en kauheasti höpöttele täällä kameralle, mutta joo, illallista ja nukkumaan ja sitten huomenna varmaan lähdetään vähän myöhemmin aamulla, kun ei ole kiire. Check-in on, niin varmaan joskus 3. Et semmoista. Mut päivä paketissa ja hyvää yötä teille.
5. päivä. En ole vaeltamassa. Tänään on lepopäivä, huomenna on myös lepopäivä. Mä oon täällä Airbnbssä Wrightwoodissa. Siinä on water tank. Water tank! Ja sitten täällä on 2 muutakin saksalaista vanhaa äijän käppänää. No ei ne vanhaa, mutta... Here comes Supertramp. Yeah. Supertramp. Hi. Hi. And there's also Coach. Where's Coach? Is he outside? Yeah, he's eating pizza outside. Oh. Okei, eli Coach syö pizzaa ulkona. Mutta joo. Tupla lepopäivä täällä. Lähinnä sen takia, että tuolla vuorilla on niin kylmä, sen jotain -10 astetta pakkasta. Ja sitten tuulen kanssa -17, joten ei todellakaan kiinnosta mennä sinne palelemaan. Lisäksi mulla itse asiassa tarvii vaihtaa kättä, niin toi oikea lapa, niin se on aika kipeä. Että siellä on joku hermo jumissa, niin tarvii se saada kuntoon tässä ennen kuin jatkaa matkaa. Et mä tilasin semmosen Peak Designin kameraklipin tähän vasempaan olkaviilekkeeseen. Toivottavasti se auttaa, koska nyt mulla on niinku vesipullo oikealla ja sitten mulla on kamera tuosta olan yli oikealla, niin se on aika paljon painoa. Tai siis ei se ole silleen, mutta niinku pitkällä ajalla se on aika paljon. Mutta siis tää Airbnb-kämppä, niin tää on ihan sairaan siisti. Mä voin vetää teille tästä tämmösen pienen rundin, miltä tää näyttää ja näin. Mutta joo, aika lepposesti mennyt tänään tää päivä, että yleensä lepopäivänä on kauhean kiire, kun pitää tehdä ruokaostokset ja muuta, mutta nyt ei tarvitse tänään. Supertramp meinasi tehdä spagetti bolognese illalla ja semmoista. Katsotaan mitä päivä pitää sisällään, mutta tai onhan tässä jo tähän kelloon varmaan jotain 4. Mut joo, tää on tosi vähän outoa puhua kameralle, kun täällä on muita ihmisiä, niin tää on vähän omituista, mutta joo, ei mitään. Mä päivittelen taas sitten, kun matka jatkuu tai on jotain muuta ihmeellistä, mutta tähän asti matka on mennyt ihan hyvin, että ainoa mikä nyt on nyt toi oikea lava-alue, niin se on vähän kipeä, niin se on vähän kökköhomma, mutta muuten jalat on kunnossa ja kaikki muut on kunnossa ja hyvällä fiiliksellä mennyt, niin mikäs tässä. Mutta joo, mä jatkan tässä lepäilyä ja päivittelen sitten myöhemmin lisää. And put it down. And now upward dog. Upward dog. And now the downward dog. This one. And now you come to the front again. And straight back. Straight back. Right. And now deep dive. Down. Then deep dive. Straight back. Go down to the flank. And down. Upward dog. Downward dog. Bring your feet to the front. Straight back. Sehr, sehr schön. Los. Grazie. Jetzt bist du noch YouTube-Star. Ja. Ach, das ist ein Martin, das Kaufmann. Ja.